Huomenta. Nyt ollaan 2 päivää tehty töitä ja 3. ajopäivä starttaa. Helsingistä kerätään kaikki Team Rinkeby Suomen joukkueet yhteen ja lähdetään Olympiastadionilta Kansalaistorille tapahtumaan. Nyt meillä on pari vähän kevyempää päivää, koska matkustamme laivalla Saksaan. Saadaan vähän huilata ja kerätä lisävoimia. No niin, täällä me ollaan Olympiastadionin pihassa ja kohta me lähdetään tuonne Kansalaistorille, jonne kaikki Suomen Rinkeby-joukkueet kokoontuu. Ja sieltä sitten yhdessä poliisipartion johdottamana niin ajellaan tuonne satamaan ja sieltä sitten noustaan lautalle, joka kuljettaa meidät tuonne Saksaan. Jee, nyt ollaan täällä Kansalaistorilla ja täällä on ihan hirveästi Team Rinkeby pyöräilijöitä. Meillä on yhteensä täällä 200 tämmöistä keltaista kiituria liikkeelle. Ja tästä lähdetään satamaan ja sieltä sitten Travemünde. Vuosaaren satamaan ja kohta sitten noustaan lauttaan ja sieltä sitten tosiaan sinne Saksaan. Huolto on laittanut tänne meille ihanat retkieväät ja katsotaan nyt ennen Joraakin meille vielä. Kivat tarjoilut. Täällä ei ole saa taas vähän aikaa. Nyt ollaan onnellisesti päästy tänne lauttaan ja ruuan pariin. Täällä oli muutama aika kiukkunenkin jo. Nälästi kiukkunen. Täällä on kiukkusia polkijoita, mutta onneksi nyt saadaan mahan täydeltä ruokaa ja täällä tosiaan vietetään yö ja huomenna illalla sitten jatkuu matka.